vitsin, kun pitää koko aika kuorsata. Älä saa olla hetkenkään aikaa rauhassa nukkua. Hei, Haisuli, herää! Mitä? Voisitko sä opetelolle hiljaa, et muut pystyy nukkumaan täällä? Mitä? En mä oo sanonut sanaakaan. No ei sun tarvi puhua, kun sä metelöit sieltikin. Paraskin puhuja. Niin olenkin. Mitä siellä metelöidään? Noni, nyt herätit Miiankin. No enkä. Pojat, mitä te riitelette? Nyffe kiusaa mua. No mut Ripa kuorsaa. Nyffe, sä olis mennä nukkumaan vaikka viereiseen huoneeseen, niin se kuorsaaminen ei haittais. Kyllä kuule, toi kuorsaaminen kuuluu ihan naapuritalon asti. Mia, mahun ruokaa. Mulle eka! Voi voi. Pitää saada ensin ruokaa. Olenhan mä kuitenkin kissa. Joo joo, Hilma, sä saat kyllä. Hei, mekin halutaan kissan ruokaa! Sori, mut jos vedätte kissan ruokaa, niin teillä menee vatsa ihan sekaisin. Ripalla varmaan meneekin, mut mulla ei. Älä yhtään kuule yritä. Mä haluun noin kissan ruoat. Et saa. Mie laita teille teidän omaa sapuskaa. Se on varmasti ihan yhtä hyvää. Mitä on tämä? No, ne on teidän naksut. Mä haluun lihaa! No, te saatte illalla sitten. Nyt syötte nappulat ja sitten lähdetään tallille, katsokaas. No, katsotaan sitten tallilla, kun mä lyhistyn sinne maahan, kun mä en oo saanut tarpeeksi ruokaa. Älä jaksa, Nyffe. Te on ennenkin pärjännyt tolla. Naksut ei oo mitään ruokaa. Kyllä se kuule teille pennuille on ihan hyvää ruokaa. Niin, et oo nyt Nyffe hiljaa ja syö. Oh, tällaista hiekkaa täällä vaan syödään sitten. No ei edes pahaa. Mitä? Voitaisinko vähän maistaa? Ihan hieman vain. Voi jestas. Please, please, me luotan olla kiltisti, jos et laita hihnaa. Ai lupaatte olla tallilla kiltisti vai ihan oikeasti, kun ette karkaa? Mä en ainakaan karkaa, mutta Ripasta en tiiä. Hei, jos jompikumpi meistä karkaisi, se olisit kyllä sinä. Okei, mennään tän kerran ilman hihnaa, mutta mä otan sen mukaan. Jos te käyttäydytte huonosti, niin te joudutte heti hihnaan tallin nurkalle. Joo, joo, me ollaan kiltisti kyllä. Noni, lähdetään sitten. Tsemppiä vaan yritykseen pitää noikaks aisoissa. Mä pääsin tallille ilman hihnaa, jee! Oh, hiljaa Nyffe! No niin, lopettakaa taas. Niin just, lopeta. Älä luulekaan, mun työ on ärsyttää sua. Äiti, mä en uskalla tulla, kun noi koirat on tossa. Tule nyt vaan. Kyllä sinä uskallat. Me lähdetään takaisin kotiin, josta riitelet täälläkin koko ajan. Niin senkin koirat, koittakaa käyttäytyä täällä tallilla. Älä ala kuule yhtään uittelemaan siinä senkin iso kamala hevonen. Just joo. Oon pahoillani Röllin puolesta. Juu. Mikä tuolla on? En mä mitään näe. Apua. Mee vaan pikkusilmä. Vahdin, että nämä koirat ei hyökkää sun kimppuun. Ei hätää. Selvä. Nyffe, paikka. No niin, mennään sitten. Oi! Mikä vitsi sinä olet? Rampo, se on siili. Etkö ole mukaan ennen nähnyt? No en oo. Hoittelut, me eksyimme normaalilta reitiltä. Menemme nyt takaisin tonne metsään. Niin just. Moikka isot oliot. Kirjaiti! Ole hiljaa, kana! Anteeksi, mutta minä en ole mikään kana. Minä olen kukko, jos et sattunut huomaamaan näitä upeita sulkiani. Ei mua kuule sun sulat kiinnosta. Nyffe, sä oot ilkeä. Mun mielestä ne on hienot ja värikkäät. Siinäs Nyffe kuulit, kun viisaampi puhuu. Voi
Hei teitä ihania pieniä puppeleita. Hei, missä tota mua sun sylkkyy? Mä oon pahoillani, mutta mä en jaksa kantaa sua, mä jaksan vain näitä pikkusia. Niin, kun mä oon tämmönen vauva vasta. Just joo, aina mitä aikuisia syrjitään. Ottaisit elämäsi joskus yhtä lepposasti kuin minä. Ei, mä oon olla villikani taas. Taas? Ethän saa villikani koskaan ollutkaan. No mun unissa on. Hei, jos sä päästät mut hetkeksi aikaa ulos täältä häkistä, mä lupaan tulla takaisin, koska tulee pimeä ja yö, niin mä en uskalla olla tuolla ulkona, mut vois mä vähän päästä juoksentelemaan tonne tallialueelle. No en mä kyllä sais päästää. Tuolla on koiriakin ja kissoja. Ei ne haittaa, mä oon nopee. Please. No ihan hetkeksi aikaa vaan. Joo, sä oot paras. Toivottavasti Anni ei huomaa. Vähän voisit Lilja mennä reippaammin. No joo, mutta se on vaikeeta, kun toi Emma vaan hytkyy tuolla selässä. Miten niin? No tietäsit mä vaan. Hyvä Peppina ja Lady, just tolleen kivan rauhallisesti. Miksi Lady saa mennä rauhallisesti, mutta mä en? No, sä menit liian rauhallisesti. Ja hyppäsi sitä paitsi isomman esteen. Siihen tarvitaan reippautta. No whatever. Niin Lilja, ei tässä mitään epäreiluutta ollut. No onpa, kun sua aina vaan kehutaan. No kyllä suakin kehutaan Lilja, melkein koko ajan. No eikä ees. Voitteko te hevoset nyt olla hiljaa, voisitko nyt vaan niinku treenata? Niin, ihan turhan päivästä kinastelua. Onneksi mä en ole hevonen. Mä en kyllä haluaisi juosta tuolla tommosessa pienessä hiekkatarassa. Sekuntiakaan. Ihan tylsää varmaan niittenkin elämä. Mä en taas haluaisi asua sekuntiakaan samassa talossa ihmisten kanssa. Miten te oikein pystytte? Ha, kiva, kiitti. Ei pahalla. Ihmiset antaa ruokaa, siellä on lämmin, ne rapsuttaa. Kaikkea tämmöstä. Meidän tallissa on myös lämmin. Ihmiset antavat meille myös ruokaa ja rapsuttavat meitä myös. Joten ei mitään poikkeavaa. Nyffe paikka! Apua! Tänne sieltä! Nyffe, seis! Felix, mitä äijä? Älä kiusaa pikkusta pupua. Hei, älä esitä. Tää on sun mielestä vaan hauskaa. Se olisi hauskaa, jos mä itse jahtaisin sitä. Seli. Nyffe, osaatko sä käyttäytyä vai laitanko mä sut hihnaan? Sori. Kyllä mä osaan käyttäytyä. Ei kyllä meinaa siltä näytä. Mun pitäisi mennä ratsastamaan ihan pian. Ja mun pitäisi jättää teidät tänne sillä välin vapaaksi. Kyllä mä voin tänne vapaaksi jäädä, mutta nyt se kannattaa ehkä laittaa johonkin karsinaan siksi aikaa. Mä en oo minkään haisevan hevosen karsinaan menossa. Lupaatko sä, että kun mä ratsastan, te istutte kiltisti tuossa kentän vieressä, ettekä liikahdakaan? Lupaan! No totta kai Ripa lupaa, kun se on tommonen nössö. Ei vaan, Ripa osaa vaan käyttäytyä. Niinpä Felix, juurikin näin. Vaikka en olisi ehkä olettanut kuulevani tota sulta. Niin Felix, parasti puhuja! No mutta, mä menen nyt hakemaan Donnan tuolta tarhasta. Ja itse asiassa pitää sanoa tolle Pikku Susannalle, että hakee ton karanneen pupun. Pikku Susanna! Mites toi pupu pääs karkuun sieltä? Vahingossa. Ei ollut vahinko, vaan Susanna päästi sen ihan tahallaan vapaaksi. Hiljaa! Älä enää päästä niitä vapaaksi sieltä. Ne ei kuitenkaan osaa kulkea täällä tallialueella silleen kuin me muut. Joo, mä haen sen. No niin, seuraappa sitten. Kyllä mä sut vielä joku päivä saan kiinni. Ai niinkö? No, se nähdään sitten. No niin, tulkaa sitten pojat. No niin, Donna, mennään sitten ratsastamaan. Onks pakko? Joo, on. Ai onks se Donna niin laiska, että sä et jaksa? Hei, pikkuhauveli, älä sä siellä puutu mun asioihin. Donna, Nyffe on vasta pentu, älä välitä siitä. Menkää teko leikkimään vaikka noitten vuohien kanssa sillä välin, kun mä laitan Donnan kuntoon. Vuohia? Missä? Äiti, mitä noi on? Ne on koiria. Moi, kuka sä oot? Mä oon Nyffe.
Ja mä oon Lipa. Mä oon Vilikili. Haluuks leikkiä meidän kaa? Saaks mä äiti? Totta kai. Menkää vaan leikkimään, mutta muistakaa olla kiltisti. Joo. Totta kai me ollaan kiltisti. Tai no, riippuu mistä kattoo. Oliko toi ihan hyvä idea? Kuinka niin? Mä en usko, että noi osaa olla hirveän kiltisti. Anteeksi nyt vain, mutta minun Vilini käyttäytyy kuin enkeli. Joo, mutta noista toisista en olisi ihan varma. Odottakaa! Hei, mitä te oikein juoksentelette? Mia antoi luvan. No tota en kyllä usko. Heitti selvä. Ronja! Nuo pikku kakarat juonivat jotain. Hiljaa kana! Olen kukko, etkö muista? Mitä oikein teette? Eikö saada seisoa vain? No saatte, siitä vaan. Mutta ei, kun noi miettivät jotain juoniskeluja. Anna olla, ei se ole kuitenkaan usko. Ei sitten, oma pahan on vikansa. Nyffe, mitä me oikeasti tehdään? Muistatko, kun me saatiin joskus herkkuja tuolta kahviosta, niin mennään hakemaan vähän sieltä. No mutta ei me saada. Saadaan. Sä otat sitten vastuun kaikesta. No fine, senkin nössöt. Let's go. Tänne vaan, seuratkaa. Mitä te teette? Ei kuulu sulle. Kyllä se vähän kuuluu. Tää on mun vanhempien talli. Missä ne on? Me saadaan tästä ihan kauheet huudot. Eikä saada. Mun juustot! Se voi syödä ihmisten juustoja. Ei se ole koirille. Niin, Yffe. Voi se rauhoittuu. Tää on kuukas. Hyvä, ymmärsä sitten, jos maistasitte. Oikein teette? Tää ei ollut mun idea. Ai moi! Me vähän vaan tultiin... Ei mitään. Ronja kertoi mulle, että se näki teidät tulevan tänne. Mä en oo koskenut kuin tohon juustoon! Mulle ei voi olla vihanen! Enkö mä? Mä en edes päässyt ratsastamaan teidän takia, vaan Anni meni nytten sitten Donnan selkään. Ihan oikeasti, te lupasitte käyttäytyä. Sori, mut mä en voinut itselleni mitään. Se oli toi juusto, se lumos mut. Tähän loppu kuulkaas teidän tallilla vapaana oleminen. Ai munki. Ei Vili, tää ei koske sua, sä voit mennä. Sorry, please, ei mitään rangaistusta. Kylläpäs, teidän rangaistus on se, että te joudutte katsomaan mun kanssa koko illan tunteja tossa kentän laidalla. Ihan mälsää, älä mua rankaise, mä en tehnyt mitään. Ripaali tän idean aivot. Jos jompikumpi teistä tekee jotain hölmää, niin toinen on väkisinkin siinä mukana. Nyt mennään katsomaan, kun Anni ratsastaa, ja tunnit jatkuu vielä 3 tuntia, joten... 3 tuntia istutte sitten mun kanssa siellä. Vitsin juustot! Aina juustot vaan on syypäitä kaikkeen. Mä en enää ikinä Nyffe lähde sun juttuihin mukaan. Ihan tylsää katsoa joku Donnan tuntia. Älkää nyt. No kyllä tää menettelisi, jos se edes menisi hyvin. Anteeksi mitä? Rauhoitu nyt, Donna. Mä oon tän tallin yksi parhaimmista hevosista, joten älä mulle yhteen alla sinne tollain sanomaan senkin pikku hauveli. No toi on kyllä vähän pissis. Häh? Hyvä Ripa. Nyt sitten, ette kohta enää koskaan pääse mun kanssa tänne tallille. Ihmiset on kyllä välillä tosi ärsyttäviä. Nytkö vasta huomasit?